No sattupa kuulkaa sopivasti. Tänään oli tarkoitus vaihtaa tonne noin talvirenkaa talle, eli auto on ihan jäässä, yöllä ollut pakkasta ja nyt näemme alkoi sitten satamaan oikee lunta tai tämmöstä hilettä. Siitä vaan ja puhallukset päälle. Annetaan nyt auton käydä kunnolla ja lähdetään kohta vaihtaa niitä talvirenkaita alle. Huhu, selvisin kuulkaas kamalan lumimyrskyn läpitte tänne varastoon, konekatokseen. Täällä on betonilatti, tässä on hyvä vaihtaa renkaat ja öljyt sitten siinä samalla. Ja kattokaas mikä kiesi siellä on, morjes mikä Anglia. Ehkä me katsellaan sitä ensi kesänä käyntiin, eli tänä vuonna mä yritin startata sitä, mutta eihän sitä hommasta tullut yhtään mitään. Eli ensi vuonna se voisi pitää pihalla ja katsella vähän tarkemmin. Ohjelmavuorossa ensimmäisenä ennen renkaiden vaihtoa on moottoriöljyjen vaihto. Sillä kone on nyt lämmin, niin ne tulee juoksevasti sieltä pihalle. Mutta ei kuitenkaan tulikuuma, että polttaisi käsiään. Niin ajoin tämän auton vaan tämmöitteiden itse tehtyjen ramppien päälle. On kyllä tukevaa, että on tullut testattua, heilutettua autoa edes takaisin. Varmasti pysyy. Ja takarenkaiden alla on totta kai kiilat ja sen lisäksi on sitten vielä käsijarru päällä. Niin tää on semmonen niinku sellainen ympäristö, että se uskaltaa juuri ja juuri työskennellä. Mulla on tossa siis öljyvati, mä heitän sen seuraavaksi tonne öljypohjan alle. Sen jälkeen mä otan tosta reikkäavainsarjaa ja avaan sieltä öljypropuja ja öljyt tulee nätisti pihalle. Ja sit kun ne on valunut, mä nappaan vielä öljysuodattimen pois paikalta. Ja mulla on konepeltikin rakosallaan, niin voi sitten avata öljyn täyttökorkin, niin se öljy virtaa vähän paremmin sieltä pois. Eli öljyproppu löytyy aika helposti tästä saapista. Se on justiinsa suunnilleen etupyörien tasolla. Mä en tiedä miten te näette, mutta sieltä tosiaan valuu nyt se öljy pihalle. Kyllä tässä touhussa tuntee elävänsä, kun täällä on tosiaan joku 4 astetta pakkasta nyt täällä katoksessa kiinni, mutta en tiedä miten videot näkyy, näkyykö missä tuo kameras menee. No kuitenkin, tuolla on se öljyvati ja siellä on nyt se suodatin ja tässä on pieni sotku. Mä otin suodattimen sieltä tosiaan irti ja se lähti tämmöisellä, ei vitsi nyt se pressu. Suodatin irtos tällaisella ihmeellisellä työkalulla, eli mä en tiedä miskä tätä sanotaan, siis joku öljysuodatin avain tää on. Tällainen räikkämallinen ja siinäkin on nämä vähän öljyä tossa. No kuitenkin, eli kun vanha suorati on irti, niin täytyy etsiä täältä nyt se uusi. Mulla on itse asiassa niitä autossa 2 kappaletta just sen takia, että silloin kun huvittaa, niin voi vaihtaa öljyt, koska öljyä löytyy mistä vaan, mutta suoratinta ei välttämättä. Niin otin kerralla 2 kappaletta kaupassa kun kävi ja tällä kertaa on testit tämmöset Wix Filters. Eli en oo tän merkkistä muistaakseni ennen käyttänyt ja joku tarvikemalliin suodatin tää on, katsotaan mitä käy. Että tää pitäis nyt seuraavaks vaan laittaa paikalle, mä ootan vaan että sieltä se öljyn tippuminen lakkaa. No nyt se on tainnut loppuun, eli mä laitan taas uuden setin kumihanskoja käteen ja ruuvaan tän vaan paikalle. Ja sitä ennen mä laitan toki siihen tiivisteeseen ihan vähän sitä vanhaa öljyä, niin sit se tiivistää kunnolla. Mut kohta meillä on siellä uusi öljysuodatinkin paikallaan ja sen jälkeen varmaan voidaan käydä hakemassa ne öljyt ja lisätä koneeseen. Mä lupaan teille sen verran, että sit kun mä pääsen joskus autonosturille, mä voin näyttää tarkemmin öljynvaihtoa, kun ei tästä tuu kuvaamista mitään, kun tää lattialla makoilee. Mut ehkä te siitä videolta vähän näette, että siellä on uusi öljysuodatin nyt paikallaan, öljypohja on putsattu, siellä on se tulppa paikallaan ja seuraavaksi täytyy putsata nämä lattia. Mutta kyllä tää on aikamoista ähräämistä täällä lattialla makoilla ja vaihtaa öljyä, mutta vanhat on nyt pihalla ja seuraavaksi laitetaan uudet, eli ollaan jo voiton puolella. Ja sen jälkeen voidaankin hyökätä niiden talvirenkaiden kimppuun. Et kyllä tässä nyt vähän tekemistä riittää. Mä täytin sinne jo moottoriöljyt, eli sinne täytyy laittaa noin 3,5 litraa. Ja tällä kertaa mulla oli testissä tällainen tuote kuin Teboilin täyssynteettinen moottoriöljy Gold S5V40. Eli siis mä oon nyt 4 kertaa tainnut vaihtaa tähän autoon ölpät. 3 kerralla se on ollut Teboilin Diamondia 5V30, eli se on juuri tähän saappiin sopivaa öljyä. Mutta nyt mä kokeilin tämmöstä kuin 5V40. Pakkauksen mukaan tää on totta kai täyssynteettistä, niin kuin sen kuuluukin olla. Mutta sen lisäksi tämän pitäisi sopia kaikkiin moottoreihin ja myös kylmiin olosuhteisiin. Mä ajattelin, että nyt kun talvi tulee, niin pitäisikö kokeilla tämmöstä 5V40, että miten tää toimii talvella, että onko siinä eroa tuohon 5V30, eli olisi hienoa testailla. Tässä vaan ainut puute, minkä mä huomasin, niin ei ole sellaista tarraa, niin kuin tässä nämä entiset on. Eli toi olisi kyllä tosi kätevää tuohon laittaa merkinnät, kun tästä pystyy nyt vieläkin lukemaan, että koska ne on viimeksi vaihdettu, mutta valitettavasti tuossa semmoista tarraa ei ole, eli mun mielestä se on iso ongelma tossa. No ei vaan, vitsi. Eli noin 3,5 litraa täytyy laittaa se koneeseen öljyä, ja tikun mukaan se on ihan sopiva määrä. Tuonne purkkiin jää siis pohjalle 0,5 litraa, niin mä nostan ton konttiin, ja mä otin siihen vähän tuommoista paperiakin valmiiksi mukaan, että sitten kun jossain välissä pari sadankin päästä tarkistaa noin öljyt uudestaan, niin sitten on paperia mukana, niin saa sotkut siivottua. Seuraavaksi mä laitan vaan ton öljypönkän pois ja konepellin kiinni ja sen jälkeen työkalut pois ja otan auto alas rampeilta ja sitten aletaan laittamaan niitä nastarenkaita paikalleen, niin se on sotasuunnitelma tällä hetkellä. Otetaan auto vaan alas tästä pukilta, mutta katsotaan ensin, että miten se lähtee käyntiin. Ihanalla tasaisesti lähti pyörimään. Täytyy nyt vähän testailla, että mitenkä toi öljy sitten lähtee toimimaan. Eli yleensä on ollut sitä 5V30 ja nyt on 5V40, niin mä halusin tietää vähän just, että
minkälainen ero niillä sitten on. Mä otan autoa vähän taaksepäin tästä. About siihen. Sitten vaan käsijarru päälle ja mitä oli sanomassa. Juu, nyt lähdetään vaihtamaan niitä renkaita ja lumisade vaan sen kun yltyy tuolla pihalla. Eli on se ihan hyvä nyt vaihtaa ne, niin pääsee ehkä ehjänä kotioon asti. Ei tästä taida sentään mitään ihan tutoriaalivideoa tulla, mutta näytän nyt vähän, että miten mä hoidan homman. Eli mä kävin juuri kaikki pyörät läpi tuolla rengasavaimella, eli avasin jokaisesta pultit sillä lailla niin kuin kierrokseen. Ja nyt mulla on se tällainen mutterinväännin täällä. Tää ei jaksa kiristää tai avata noita, mutta sit kun sieltä on otettu ne kireimmät kohdat pois, niin tuolla saa ne tosi kätevästi. No kaikki pultit tuolta irti, niin se helpottaa hommaa mukavasti. Ja mulla on sitten tunkkina tämmönen kunnon pitkävartinen hallitunkki. Tää ei oikein kovin hyvin mahu auton kyytiin, mutta näissä hommissa se helpottaa kyllä tosi paljon, kun on toi pitkä varsi, mistä nostaa autoa ylöspäin. Ja aloitetaan tästä eturenkaasta. Ja mä oon kattonut renkaat jo pyörimissuunnat oikein. Ja saapi ohjekirjan mukaan taka-akselille pitää laittaa ne paremmat renkaat, niin nyt mä oon kattonut molemmille puolille. Eli takarenkaassa on vähän enemmän nastoja kuin eturenkaassa, eli ne ei ole enää ihan kauhean hyvät, mutta ne on vielä lailliset ja ne toimii, kun ei ole ihan täysiä, niin mennään näille. Näin. Ja nyt on kuulkaas enää kolme rengasta vaihdettavana ja palataan sitten asiaan, kun mä oon saanut kaikki sinne vaihdettua paikalleen. Ja no ei siinä tainnut kuulkaas mennä sitä 15 minuuttiakaan, eli pikemminkin 5 minsaa. Eli kyllä toi mutterivääni nukauttaa hommaa niin paljon, mutta kyllä sen tuolla rengasavaimellakin ihan hyvin saa. Ja mä heitän tosta vielä sen avaimen tonne kyytiin, kun pitäis tosiaankin jälkikiristää. Mä yleensä kiristän ne aika nopeasti tai lyhyen matkan jälkeen, mutta muistaakseni jossain neuvotti, että noin 100 kilsan päästä pitäisi vasta jälkikiristää, eli avain vaan mukaan sinne, niin se on sitten hyvä kiristää ne tien päällä tai sitten kun pääsee vaikka kotiin tai jotain. Mutta mä heitän kuulkaas tuosta vaan työkalut takaisin paikalleen ja päättelisin tämän videon tähän, eli kiitokset kaikille katsomisesta. Tää oli tällainen vähän vapaamuotoinen talveen valmistautuminen Saabin kanssa, eli nyt on uudet öljyt sekä uusi suodatin koneessa ja sen lisäksi täällä on nyt nämä nastarenkaat alla, eli nyt saa lunta tulla kyllä niin paljon kuin taivaalta vaan sataa, eli palataan taas jokin päivä asiaan. Kiitti, hei.